riippumatta, maisemat tornin huipulta ovatkin kokemisen arvoiset. Pyynikinharju valittiinkin vuonna 1993 valtakunnalliseksi arvokkaaksi maisemanähtävyydeksi. Alun perin Tampereen kaupunki rakennutti Pyynikille puisen näkötornin 1800-luvun loppupuolella. Torni kuitenkin vaurioitui vuoden 1918 sodasta. Nykyinen punagraniittinen torni valmistui Tampereen kaupungin 150-vuotisjuhlan kunniaksi vuonna 1929. Torni on yli 26 metriä korkea ja sen huipulla on näköalatasanteet sekä sisällä että ulkona. Lapset pääsevät ihailemaan nähtävyyksiä ilmaiseksi ja aikuisetkin pääsevät tornin huipulle kohtuulliseen 2 euron hintaan. Pyynikin näkötorni ei ole kuitenkaan vain maisemien katselua varten, sillä joka tiistai säiden salliessa näkötornille kokoontuu moottoripyöräharrastajia joka puolelta Suomea. Pyynikillä järjestettiin moottoripyöräkilpailuja useiden vuosikymmenien ajan, joten motoristien kokoontumiset tavallaan jatkavat tätä perinnettä. Ja entäs ne kuuluisat munkit? No ne ovat maineensa veroisia. Pyynikin näkötornin munkit valmistetaan salaisella reseptillä parhaista suomalaisista raaka-aineista. Ne houkuttelevat jopa kunnianhimoisimmat lenkkeilijät poikkeamaan kahvilan kodikkaaseen tunnelmaan pienelle välipalalle. Ja motoristit istaisin, munkkikahvit irtoavat jopa tavallistakin halvemmalla hintaan. Pyynikin näkötorni on siis mukava ja monipuolinen nähtävyys, jossa viihtyvät niin paljasalkaiset tamperelaiset kuin turistitkin.